Onko siellä Kempeleissä mitään nähtävyyksiä? Niin tarkoitan mitään muuta kuin sun äitis. Ei, kun mä tarkoitan, että mehän voitais mennä sun vanhempien kanssa vaikka jonnekin. Isä ei oo kotona. Että sun isäs otti hatkat, kun vävypoika tulee. No, anteeksi, Salla. Nämä mun jutut on nyt vähän tämmösiä. Mä taidan itsekin olla vähän hermostunut. Pitäisköhän meidän kääntyä takaisin? Et sä mukaan haluakaan näyttää mua sun äidillesi. No haluan, mutta Mutta mitä? mä pelkään, että sä et halua nähdä mua enää tän reissun jälkeen. Ja miksi muka? No kun äiti saa aina mut näyttämään niin mitättömältä. Voi Salla kultaa. Mikään mahti maailmassa ei saa sua näyttämään mitättömältä mun silmissä. Kultaa, mennäänkö? Madame on hyvä. No kyllä muakin alkoi vähän jännittää, mutta kun kerran ollaan tänne asti tultu, niin... Salla, hei. Ethän sä nyt voi koko vierailua siellä autossa kökössä. No ihan hyvin voin. No, mitä te siellä vielä turaatte? Eikö se Salla nyt saa peräänsä irti sieltä penkistä? Tästä tulee ihan kamala päivä. Eikä tuu. Asennoidutaan vaan positiivisesti. Jaa, Pöivä. Mikäs mies se tämä Sallan uusi rakas oikein on? No, tämmönen mieshän se vaan on. Ismo Laitela. Mirja Mattila, voit kutsua Mirkuksi. Hei äiti. Ootpas sä väsyneen näköinen. Joo, oli aika pitkä matka, mutta tässähän me nyt ollaan. Joo, niinhän te ootte. No niin. Grilli on sytytetty. Kiitos. Ja kiitos myös tuosta kukkakimpusta, aivan ihana. Sitähän ihan häkeltyy, kun joutuu tämmöisen huomion kohteeksi. No, täytyyhän sitä nyt talon emännälle aina kukkia tuoda. Ai. Sinä sitä osaat sitten vedellä oikeista naruista. Salla ei olisi kyllä ymmärtänyt tuoda kukkia. Toihan ne patakinttaatkin. Niin joo, olihan ne. No niin, eikös kilistellä? Joo. Kippis. Skål. Tosi hyvä. Vai mitä, Salla? Joo, oikein raikasta. Raikasta. Sinä se et ole sitten vielä viittinyt edes opetella tuntemaan viinejä. Tämä on kuulosta, aavistuksen sitruunaista, henkäys merituulta. Eli siis raikasta. Sinä se sitten oot korrekti. Jos mä haen ne grillattavat tuolta sisältä. Kulta, vaihda vaatteet samalla. Minkä takia? Sen kerran, kun joku ymmärtää pukeutua vierailulle. No jos mä sitten ruokailun jälkeen. Moi. Jaha,